Ensimmäisen ohjeen. Tässä tulee muutama tämmöinen coaching principle. Niin sulla on esimerkki helvetin lähellä. Todella lähellä. Suosittelen lämpimästi, mitä tulee ahkeruuteen, osaamiseen, uskoon, driveen, muiden ihmisten kunnioittamiseen, itsekunnioitukseen, kaikkea tähän näin. Ja pienenä sitten detaljina vielä Jarno sanoo, että Pohjanmaan parhaiten pukeutuva mies. Se isästä, nyt kun täällä on nuoria miehiä ja yksi on mennyt sitten, niin kuin, koska tuonne avioliiton satamaan, niin mulla on semmoinen oma tausta, että mä oon ollut saman naisen kanssa 44 vuotta. Ole valmis tinkimään vähän omastasi tämän yhteisön. Jos sä menet sen perheen pitää kasassa, niin selvitä itsellesi ja opeta niille muille. Ole valmis tinkimään vähän omastasi tämän yhteisön. Koskee teidän työpaikkaa, koskee teidän perhettä, koskee sporttia, sportin toimistoa, Jarmon firmaa. Eli mikä? Epäitse. Epäitse. Mihin nämä useimmat divorssit perustuu? Mä tykkään tehdä näin. Jos sä lyöt jonkun kanssa kamat kasaan, niin se on meidän peli. Se ei ole enää minun peli. Se on meidän peli. Meillä on ihan sama juttu täällä näin. Me sovitaan pelin taktiikasta, me sovitaan kellonajoista, etc. Sen jälkeen se on meidän peli. Ja jos joku nuija tulee ja puhuu kännykkään 5 minuutin aurinkoon, niin sanoo tuolla alakerrassa, hei, sulla on minun peli. Voidaan kasvaa tähän meidän peli. Avioliitto ja perhe on ihan samanlainen, se on meidän peli. Eli luodaan yhdessä säännöt. Ja isänä sitten me miehet, me ollaan ne, jotka sitten niin kuin, pysyy niissä jutuissa, toimii esimerkkinä ja vaatii sitä muuta. Voitko sä vaatia, Jarmo vaatia työntekijöitä jotain, että sä itse näytä esimerkkinä? Ja voi teidän vaimoltanne vaatia mitään, ellette vastaa huutaa. Eli meidän peli, ei minun peli. Yhteispelin perusperiaatteessa ole valmis tinkimään vähän omastasi sen yhteisön eteen, niin se yhteisö kasvaa. Molempia. Perhe ja samanlainen, oletko helvetin hyvä aviomies vai haluatko olla jotain muuta? Et voi olla hyvä molemmissa. Jokainen meistä pystyy hoitamaan sen perheensä, jokainen pystyy hoitamaan nämä duuninsa, silti jää aikaa ystäville ja harrastuksille, niin kuin tää teidänkin hienojenkin näyttää.